toinen. Ei autokaan enää ehjää, eikä ole selvinnyt ilman kunnon. Kun sä sanoit, että kerrot tää. Hyvä. Voisi olla siinä. Oikein hyvin. Saatiin ihan kivasti kierroksia, vaikka vähän oli haasteita. Ekalla vedolla tuli ilmeisesti koitustua ihan, että kuinka paljon tuossa suoralla sitten kulkee, niin mitä siinä oli kyytiä? No, siellä oli pitkälti yli 290 vauhtia pääsuoralla. No. Ei pitäisi mennä niin kovaa, että... Mitä se näyttää? Ja miltä se tuntuu ajaa? Hyvältä. Hakkaa keulamaahan koko aika, että se on maassa kiinni tää auto. Joo. Muuten ok. Kolmas muuttaa, niin vittukin on isot töitä. On. Ihan jäätävä. Kyllä ihan koko auto pois. Sitä varmaan estetiikin kuusi. Tuliko mitään ongelmia testissä ilman? En mä tiedä. Ihan perusteikkaus. Eli ei käytännössä tullut mitään. Auto tuli varikolle takaisin, se oli pääasia. Helpoinhan se on, jos tuohon löytää semmoisen rytmin, että ei tarvii mitään kikkailla. Joo, mutta nyt mä pääsin tähän, keula menee jarrutuksessa pohjaan, se hakkaa sulle. Niin tossa menee koko auto pohjaan, se hyppää, pam. Jos me jarruttaessa, niin keula menee sillä pompottaa siinä. Tästä hei nopean käännöksen, niin keula ottaa kiinni, topsattaa. Sitten täällä kuuluu jotain ihme ääntä vasemmalta etukulmalta. En tiedä mikä. Ja kuuluu semmonen... Semmonenkin on. Paljon on tehtävää. Tauko ajat. Täällä on just ottanut satulaa. Ei joku vähän Dionet puhtasten.
ilmiö tapahtui siinä. Teki sen vanhan muistat vaihetta, että olet just menossa kaasulle, niin se tekee sen ryntäyksen siinä. Niitä vaihteen kanssa oli ongelmia niin tässä, täällä. Tää oli semmonen vähän kysymysmerkki, että kun kaasupolkimen eessä se grippi on nyt ihan kokonaan pois, niin se jalka vähän liikkuu siinä, että jäikö siinä niin ehkä vähän kaasun päälle. Oma uusi ennätys. Mitä täältä löytyy? Kuski sanoi, että on sisäpuolella on liukasta. Täällä vaihdetaan noi grippiteipit uusiin. Jos se sillä sitten. Saattaa olla vähän liukusta. No, kenkäpesu. Kenkäpesu. Kiitos. Vaan se sekin. Ihan No. No niin, siinä on painikenkäti päästä harrastamaan maailman miehekkäintä lajia. Ihan paska. Älä nyt manaa Samanlainen. Nyt hiljaa ennen kuin ollaan nähty. Suolia. Kato. Ei sillä on mitään hätää. Maailman turvallisin paikka. Ei ole autokaan enää ehjä, eikä ole selvinnyt ilman kunnon tulipaloa. Se oli oikein kunnon palo. Se niinku syttyy oikeesti. Se palo ihan huoletta, kylki on ihan jo sulanut. Tää? Shit! Oh damn! Oh damn! Well, I think it's not a free weekend for us. Mitäs sit? Sitten tutkitaan. Little problem. Jep. Se on aina kiva, kun rengas räjähtää ja auto palaa. No niin, kuuluuko sinne mitään? 1, 2, kohta lentää faksi. No nyt tähän mä kerron vaan, että ensimmäinen testipäivä takana ja vähän fiiliksiä. Kun sä sanoit, että kerro tää. No ei, aika hyvä startti testiin. Saatiin ekan testin jälkeen auton pompatus pois, keulaa vähän ylemmäksi, niin ei pompata ihan niin paljon ja siitä ihan mukava aika alle. Ja toiseen testiin tehtiin nämä pienet muutokset ja heti kun pääsin radalle, niin mä ajattelin, että grippi on mennyt kaasupolkimen alta ruttu, että se on kasassa ja oli ihan saatanan liukasta ja jalat pysy polkimilla ja ajelin siitä sitten vähän reilummin, vähän reilu toista sekkaa nopeampaa. Semmoisen höntsää joku piti rajoittaa, ettei saa ajaa pääsuoralla yli 7000 kierrosta, niin piti tsekkaa koko aika näyttöä ykkösputkan läpi sitä, että ei yhtäpänä enempää. Se on jotain ihmeellistä nyt meillä oli tapahtunut siinä, että
Että ahtopaineet ei sieltä tipu, että portit ei aukea, vaikka pitäisi aueta siinä kohtaa. Niin. No, katsotaan, selvitään. Kyllä. Vähän tuossa tuli renkaan kanssa haasteita sitten. Pikkusen liian monta kierrosta yhdellä setillä, niin takarengas antautuu. Että lähdetään vähän kattelemaan, että mitä pitää fiksaa. Kyllä. Miten seuraavaksi nyt sitten varmaankin korjaamaan? Joo, ja sitten setappi, viimeistely, mitä nyt opittiin tänään. Ja hierotaan auto nippuun. Miten niin kun, tuliko tuloksellisesti millainen päivä? No ihan hyviä aikoja. Kyllä sieltä personal bestia taisi tulla. No niin. Ei me niitä hirveästi katella, mutta ainahan ne kiinnostaa. Niin, kyllä. Ei mitään. Lähdetään sitten kohti pajaa. Joo. Hyvä. Jes, nähdään.